The governing body could be likened to the voice of Jesus, the head of the congregation. So when we willingly submit to the faithful slave, we're ultimately submitting to Jesus authority and direction. The governing body could be likened to the voice of Jesus, the head of the congregation. So when we willingly submit to the faithful slave, we're ultimately submitting To Jesus and Järjestön mielenhallinnassa oleva Jehovan todistaja ei edes heti tajua, minkälaista sontaa tässä heille yritetään syöttää. The Kenneth Flodin yrittää jälleen kerran rajan, jossa mennään tosi ihmeelliselle alueelle, jossa on hylättävä terve looginen ajattelu sekä rehellinen kriittinen asian tarkastelu ennen kuin voi alkaa omaksua tällaista opetusta. Ai mitäkö tarkoitan tällä? Jos on nielaissut syötin, että hallintoelin hyväksyy ja jakaa maailman parasta hengellistä ruokaa, eli totuutta, lainausmerkeissä, sen jälkeen tämänkaltaiset väitteet uppoavat todennäköisesti ilman minkäänlaista omakohtaista prosessointia. Kenneth Flodin on Jehovantodistajien päätoimistossa työskentelevä opetuskomitean avustaja, eli hän on lähes suoraan osa sitä kanavaa, jonka kautta tätä niin kutsuttua totuutta suolletaan. Tarkasti käännettynä tuo Flodinin väite muuten kuuluu, hallintoelimen voidaan sanoa olevan Jeesuksen seurakunnan pään ääni. Onko tällaiselle väitteelle mitään perusteita? Tämä yhdeksän ukkelia ovat hahmoja, jotka pitävät joka keskiviikko päätoimistossa kokouksen, jonne ei ole keillekään muille lupa mennä. Tällöin ja vain tällöin he ovat yhdessä kokoontuneina hallintoelin, eli Jeesuksen ääni. Muulloin kun he ovat yksilöinä liikenteessä, jokainen heistä kuuluu niin sanottuun palvelusväkeen, johon Jehovan todistajien mukaan kuuluvat kaikki kastetut Jehovan todistajat. Jos joku erotetaan hallintoelimestä tai lisätään siihen, se tapahtuu ainoastaan tässä hallintoelimen keskiviikkoisessa kokouksessa. Jeesus ei kuitenkaan ilmesty siellä heille, eivätkä he edes kuule kirjaimellisesti Jeesuksen ääntä, vaan he päättävät yhdessä äänestämällä näistä ja kaikista muistakin asioista. Yksi tärkeimmistä alueista, joista hallintoelin, tämä Jeesuksen ääni, päättää, on Jehovan todistajien opilliset kysymykset, eli mihin Jehovan todistajat oikeastaan pohjimmiltaan uskovat. Tässä vertailun vuoksi muutamia asioita, joita Jeesus joko opetti tai ei opettanut, mutta jota hallintoelin silti opettaa. Jeesus ei opettanut karttamista, mutta hallintoelin opettaa. Jeesus ei opettanut mitään vuosista 1914 tai 1919, mutta hallintoelin opettaa. Jeesus ei opettanut mitään hallintoelimestä, mutta hallintoelin opettaa sitä jatkuvasti. Jeesus esitti vertauksen uskollisesta orjasta, joka on sovellettavissa kaikkiin hänen uskollisiin seuraajiinsa, mutta hallintoelin sanoo, Matteuksen 24, 45-47, uskollisen orjan olevan yhtä kuin hallintoelin. Nykyisellään tämä hallintoelin käsittää yhdeksän ukkelia. Käytän tässä nyt vain sanaa ukkeli, koska he ovat vain hahmoja, jotka tuota hallintoelintä edustavat. Todellisuudessa he eivät ole mitään sen ihmeempää kuin vain tavallisia ukkeleita, joille järjestö on antanut sellaisen aseman ja vallan, jolla he kontrolloivat tiukasti yli kahdeksan miljoonan jehovantodistajan elämää. Hallintoelin konsepti on jaettu vielä edelleen kuuteen eri osa-alueeseen, joissa jokaisessa palvelee vähintään yksi näistä yhdeksästä hallintoelimen ukkelista. Näitä osa-alueita nimitetään komiteoiksi. On koordinaattorien komitea, henkilökuntakomitea, kustannuskomitea, palveluskomitea, opetuskomitea, jonka yhtenä avustajana siis tämä Kenneth Flodin toimii, sekä kirjoituskomitea. Mitkään näistä komiteoista tai hallintoelin eivät ole raamatullisia opetuksia. Listan näistä komiteoista ja niiden avustajista sekä hallintoelimen jäsenistä löydät linkistä, jonka laitan tähän videon kuvaukseen. Mitäs muuta sitten? Niin, Jeesus opetti tulemuksestaan, joka olisi ilmeinen kaikille, mutta hallintoelin opettaa Jeesuksen näkymättömästä läsnäolosta, jonka näkisivät ja tajuaisivat vain harvat ja valitut, eli toisin sanoen Jehovan todistajat. Jeesus opetti kahdesta eri laumasta eli juutalaisista ja pakanoista, joista tulisi kristittyjä, mutta hallintoelin opettaa hengellä voidelluista, joita on siis 144 000, ja suuresta joukosta, johon kuuluu miljoonia muita lampaita, joita esiintyy vain Jehovan todistajien järjestössä. Jeesus opetti, että leipää ja viiniä nauttisivat kaikki kristityt hänen muistokseen. Mutta hallintoelin opettaa, että vain hengellä voidellut Jehovan todistajat ottavat osaa leipään ja viinin, sillä aikaa kun miljoonat muut katsovat kunnioittavasti, kun leipä ja viini menevät ohi. Jeesus ei puhunut mitään veren syömisestä. Juutalaisille se oli itsestäänselvyys, ettei sitä syöty. Mutta sen sijaan Jeesus puhui paljon elämän arvosta ja pyhyydestä, jonka pelastamiseksi oli lupa rikkoa käskyä esimerkiksi viettää sapattia. Näin hän osoitti, kuinka arvokasta elämä on hänen silmissään. Hallintoelin puolestaan opettaa, että on ihan ok ja jopa ihailtavaa kuolla ennemmin kuin ottaa elämää pelastava verensiirto. Näetkö, miten tämä kaava toistuu, toistuu ja toistuu? Jeesus ja hallintoelin puhuvat täysin eri äänellä. Siksi väite, jonka Kenneth Flodin tässä hallintoelimen valtuuttamana puhuu, on täyttä sontaa. Ei voi kuin ihmetellä, kuinka tämä vielä uppoaa todistajiin. Oikeasti, herätkää hyvät ihmiset!